Mulle tuli tilauspyyntö Ruotsista. Tämmönen. Ja mun pitäisi avata tää. Ja mua vähän pelottaa. Hyvä se varmaan on. Tiedättekö, että mun juttu on tässä semmonen, että kaikki, jotka on syönyt suurströmmingiä, niin ne on syönyt sitä väärin. Tänne alkaa tulee jo semmonen vähän semmonen voimakkaan pierun tuoksu. Sanotaan, että joku ei seittänyt leijat. Ei oo paha. Wow, wow, wow. 1, 2, 3. Nyt mä näytän teille, miten oikeasti suurströmmingiä syödään ja miten se valmistetaan niin, että se on erittäin herkullinen makuelämys. Me avataan tää täällä ja mä kaadan tästä kaikki ne mehut pois ja sen jälkeen pistetään tämmöseen ne. Pistetään tänne semmosia palasia siitä ja sitten himassa tehdään sitten juhlalounas. Nyt sitä näkyy sitä paskaa tuolla. Ei oo paha. Haistat se? Tää on niinku joku paha pieru. Mut ei tää nyt niin paha oo vielä ainakaan kuin mä luulin. Hyi helvetti. Ajatella mä syön tätä. Miten tää voi olla kaupan hyllyllä tää vitun hyvä herkku? Noni. Tää poltetaan. Mulle ei varmaan lennä laatta, kun tää on niin hyvä. Tai just. Mä kaadan pois nää nesteet tästä. Kyllä tää on niinku paha haju, mut ei tää niinku oo niin semmonen... Miks mä heitin ne tähän kivelle, kun tää haisee vielä pahemmalta? Niinku onhan tää nyt vittu hirveä haju. Tää haisee aivan vitun paskalta. Mut siis niinku... Ei tää nyt niin paha oo, kun mä luulin. Siis siellä on kaikki vitun suolet ja kaikki tommoset. Kuunnelkaa. Mä odotettiin, että tää on vähän niinku silliä tai jotain. Hyi vittu, niissä kaikissa on jotain vittu sisään. Kivaa! Haluatko mennä kotiin? Tervetuloa Matukan superkeittiön pariin. Tänään mä näytän teille, miten syödään suurströmmingiä. Tää haju on niin vitun mixed feelings. Mä luulin, että tää on sillä lailla, että niin kun sä voit vaan leikata. Tää on kiva, kun tätä voi hiplailla ihan mitä haluaa, kun on hanskat. Kattokaa nyt. Tässä on suurströmming up close. Erittäin easy ja näin, mutta tää voi heittää varmaan vittuhu. Ei varmaan logikkaa huoli tota. Tää näyttää ihan joltain löysältä pimpiltä. Tämmönen vanha kunnon ahvenkalastaja matukka niin kyllä tietää helvetin hyvin miten kaloja perata. Siinä on yksi. Tiedättekö te, tässä on tämmönen, me näytetään mitä me tehdään näillä. Niin kuin mä sanoin, että me syödään suurströmmingiä oikein. Me ei tehdä niinku muutama idiootti on kyllä tehnyt, että ne on ottanut ton vitun kalan vetänyt suoraan suuhun ja siinä on mitään vitu järkeä. Siellä on kaikki ruodot ja kaikki tiedättekö te, niin mitä vittua. Pieni määrä. Me näytetään teille, että mihinkä päälle me laitetaan herkullinen makuelämys. Me heitetään tosta noin meidän leivän päälliset tonne tuppervaariin. Me tehdään aivan... Vähetän tän kyllä pois. Me teipataan tää koko paska. Ihan vaan sen takia, että tää ei vahingossakaan aukeis. Vaikka tää meni aika lujaa kiinni, niin siltä tässä pitää niinku laittaa tällä kunnolla. Tuo on tosi, tuo on niinku... Se on aika semmonen gourmet herkullinen. No, moi kaikille, se on YouTube-autisti täällä. Mä haluan ensinnäkin vittu haukkua teitä kaikki, kun vittu 30 000 tilaajaa. Ei. Älkää enää tilakko. Joo, me käytiin tuolla rannaspäin avaamassa suurströmmingiä ja me kuvattiin se teille ja sit myös pistettiin ne jämät tällaiseen laatikkoon, missä on teikkiä. Ui vittu, ne on siellä. Ui. Niin, nää vitun idiootit niinku, ei, siis,
Ei ihme, kun tulee paha olo, kun vetää semmosen ruotasen kala ykkösellä alas, niinku mitä vittuu. Ja nyt mä näytän, miten teille niinku miten se syödään oikein. Tässä videossa ei ole millään tavalla pointtina se, että mä oksennan ja on sillä vittu tää on paha. Vaan tässä on pointtina se, että tehdään surströmmingistä makuelämys. Vaikka se nyt on aika heille vetin vaikeeta. Monet on varmasti käyneet baareissa ja tietää, että kun siellä vetää vodkaa, niin se maistuu pikkasen paremmalta kuin isin pullosta pakasistimestä pöllitty vähän. Se on se, kun sinne laitetaan tätä näin. Ja tätä me tehdään tässä samassa jutus. Sitten meillä on täällä, mä en haluaisi mainostaa, mutta tää on Bon Jovi, valkosipuli, tämmönen voi tilliä, totta kai. Ja ruislastu, latsulastu, mistä mä en edes tykkää. Ja sitten todella monet myös saattaa ajatella tämän nyt sit sillä lailla, että hyi vittumatukka, sulla on jotain mätitahnaa, se on melkein yhtä paha kuin surströmming. Mätitahnaa jees. Mä oon pahallani kaiken teille, että meillä on meidän tuossa vanhassa kunnon studiossa. Mä haluan vielä tänä iltana istua siinä, niin sen takia mä teen sen täällä. Niin kuin huomaatte, matukka on käynyt kokkikoulut ja kaikki mahdolliset. Ja nyt me avataan sitten tää paska. Aivan vitun sama mulle. Entäkö sit laatteko, ei, nyt mä oon niinku sitä mieltä. Niinku tiedättekö miksi tätä niinku surströmmingiä voi kuvailla? Heti kun mä otin noin teipit pois. Surströmmingiä voi kuvailla, tiedättekö te semmonen todella harmaa venäläinen lähiö, tiedättekö, missä on pelkästään kerrostaloja ja tiedättekö te semmonen, että sieltä tulee vaan paha mieli, kun te ootte siellä. Tästä todellakin tulee vaan paha mieli. Okei, me eka voidellaan täällä Bon Jovi valkosipuli. Sitten tää, voi vittu, tää haisee vähän enemmän valkosipuli nyt. Ja me heitetään sitten silleen ihan kiva semmonen määrä tohon noin. Tiedättekö te, miten mun piti tehdä tää juttu silleen, että mä oon sarkastisesti, että tää on vitu hyvää herkkuu, nami nami. Et se voi olla, koska sun vaan tulee paha mieli siitä. Mä en varmaan ikinä syö mätitahnaa enää tän jälkeen. Vittumainen laittaa, vittu mätitahna. Ja sitten meillä on seuraavaksi tämä meidän päivän sankari. Kiitti vittu teille kaikille runkkareille siellä, jotka... Mut hei, tiedättekö te just, että tehdään se, että... Noni, nyt me dugidaan meidän nenä nytte. Ja me pistetään sinne vitusti sit haiseeksi. Ja se mitä meidän pitää tässä tehdä on semmonen juttu. Otetaan tästä tämmönen pieni palanen ja heitetään se tohon noin. Sit me heitetään siihen aivan saatanasti sitruunaa sekaan. Otetaan toi tosta. Irtoo siitä. Noniin. Nyt kun me suljetaan tää rasia, niin me heitetään se roski ja me poltetaan se. Nyt meillä on siinä kaksi semmoista erittäin herkullisen näköistä surströmming leipää. Ja seuraavaksi pistetään tämmöinen kaikkea niinku suosikki. Elikkä tilliä, mikä sopii nyt ihan kaikkeen. Pistetään ihan reilusti sitä tilliä. Kattokaa, ei sitä edes näy sitä surströmmingiä. Ja ennen kuin kaikki rupeaa sanomaan mua nössöksi, niin tää ei oo nössöttö, vaan mä haluan oikeesti nauttia mun juhlalounasta. Herkullinen juhlalounas. Mitäs siis tehtäis vaikka sillä, että otetaan vaikka tästä tämmönen tubelehti esiin ja aina kun täällä tulee jotain kringeä, niin mä vetän sen yhden. Päin vaan haluus. Me sentään niinku yritettiin tehdä tätä jotenkin oikein. Ei sillä lailla, että me otetaan se vitun koko kala sieltä ja syödään ruotoineen päivineen, vaan me oikeesti yritetään tehdä. Tää silti haisee ihan niinku kuolleelle ihmiselle. Että jos mä nyt oon tässä sillä lailla, että tää on ihan hyvää. Tää on jouluateria, mutta se kuuluu haista vähän pahalta. Vähän niinku homejuusto, sekin haisee pahalta, mutta se on ihan hyvää. Niin mitä jos tääkin on sit semmonen? Mitä jos mä yhtäkkiä haluan, että mun jääkaappi on aina täynnä surströmmingiä? Tää on erittäin vaikeeta. Toi kello vaan tuomitsee mua niinku koko ajan. Tok. Tik. Tok. Kattokaa, kuinka hieno ilma tuolla pihalla on. Niin toi keli tosta muuttui just äsken harmaaks venäläiseksi itsemurhakeliksi. Matukka, miksi sä syöt 30 näitä? Vittu. Ei tää niin paha. Ei toi niin paha kyllä ollut.
Mitäs täällä tubelehdessä tänään on? Girl Cruise the Perilla Böckel. Ihan tämmönen perus tämmönen päivällinen. Onneksi tuli pureaktiivinen lehden mukaan. Iku. On hyvä, että tulee tämmösiä lehtiä, missä selitetään, että mikä on, kun tubettaa lemmikit avautuvat. Tosi hyvä, että... Tiedättekö te, kun... Ai vittu. Hyvä. Me vittu sinne. Me yritettiin. Me... Vettä. Et sä voi tehdä hyvää tosta. Sä et voi tehdä tosta hyvää. Vaikka sä kuinka vittu yrittäisit, niin sä et saa siitä herkullisen makusta. Mä ajattelin, että se haisis pahalta, mutta että se olisi hyvää, mut vittu ei. Mä näen vaan harmaata. Mä en näe niinku Suomeen mun omaa kotikulmaa kunnolla, vaan mä näen oikeesti harmaan masentava Venäjä. Jos jollakin on kommenteissa tietoa, että saako se haju täältä jotenkin pois, niin se olisi tosi jees. Oikeastaan kaikista pahin osuus melkein on se, kun sä niin kun perkaat sen kalan. Siinä silti maistuu Bon Jovi, mätitahna ja tilli. Et se niinku, se, kyllä se niinku auttoi sillä lailla. Kyllä se vitun, kyllä se maku vaan, se vaan tuli esiin. Siis ei sitä voi peittää millään. Ei tästä tullut kuin paha mieli. Ajatelkaa, mä yleensä soitan tätä ukuleleekin, mikä meinaa, että mä oon ihan iloinen kaippari, mutta nyt mä en edes halua soittaa sitä, kun mä oon niin surullinen. Mä en edes niinku halua enää tervehtiä. Mä tapan itteni tänään. Ajatelkaa, toikin jätkä, joka tuolla ulkona kävelee, niin silläkin on varmaan tosi hyvä päivä tänään. Sen ei tarvitse mihinkään vitus Syrströmmingiä koskee. Miettikää.